1908 alkoi laivaliikenne Kemijärven ja Pelkosenniemen välillä. Ja laivan nimi oli Saattaja. Se liikennöi tiettynä päivinä, kuljetti matkustajia ja sillä oli jokaisen kylän kohdalla oli sitten laivalaituri, mistä väki nousi laivaan. Ja täällä Oinaan kylässä se on ollut tässä Uutelan rannassa. Ja laivaliikennettä oli sitten vielä, tuli tähän linjalle, niin kuin sanotaan, Hirvas-niminen laiva, joka liikennöi siihen asti, kun tuli Kemijärveltä tie Pelkosenniemeen, eli vuonna 1934 se on tullut, ja silloin loppui laivaliikenne sitten. Ja samoin on loppunut Luusuahan ja Räisälään.